No niin, ja tervetuloa uuden pariin, ja tässä videossa me tullaan pelaamaan geogesseriä ja GeoGesseria me tullaan pelaamaan duelsia, eli pelataan jotain toista vastaan, ja katsotaan kumpi on parempi tietämään paikoista. Joku kommentoi, että mä oon köyhä, koska mulla ei ollut oikeana GeoGesseria, joten mä nyt ostin tän, makso 5 euroa, katsotaan onko tää nyt jotenkin hyvä peli. Kyllä mä oikeastaan joskus pelannut, mutta kuitenkin. Mutta nyt on tosiaan oikea, oikea peli, ja minä pelaan duelsia, eli tota, mä en ole kertaakaan tätä pelannut tätä duelsia, joten mä kyllä tiedän, mitä tää toimii, mutta en oo mun mielestä koskaan tätä pelannut. No, tosiaan, tää on hyvin simppeli juttu. Joten, joo, okei, eli ollaan, ollaanko Japanissa? Onks tää Taivan? Se on, se on, aina joko Taivan tai Japan. Tosiaan, heti kun toi tyyppi saa jonkun veikkauksen, niin mun on pakko myöskin alkaa veikkaamaan, että siinä tulee se aikamäärä. Onko mm. Onks tää Japanis? Onks... Kun mä en tiedä, mä en tunnista. Tää on ehkä japanissa. Kyllä tää on japanissa, eikä Taiwanissa. Ehkä. Joo, kyllä. Joo, mä sanoisin, että tää on japanissa. Hongo, kuramae. Joo, hei. Mä Mä sanon, että tässä on hyvä olla... Oi, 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 Okei, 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 okei. Joo, no. Pidetään Shiban. Shiban. Eiku. Eiku, jes. Jes, mä luulen, että se... Okei, se sai ihan väärin. Se pisti taivani se pisti Taivani, okei, okay, yes, no niin. Tosiaan tämä on mun ihan ensimmäinen peli, niin <coughs> mä oon valmiin huonoja vaan. Okei, okay, Brooklyn. Me ollaan tultammin Yhdysvalloissa, se on aika varma. Kyllä. Vai onks tää lo? Ei, kyllä, kyllä tää on pakko olla Joo, siellä on vielä American Lippu. Joten nyt, nyt se on ihan varmaa. Um, Brooklyn, mä en yhtään tiedä missä on Brooklyn. Hetkinen, missä on Brooklyn? Eikö Brooklyn on tyyli jossain niinku... Öh. Kun mä en oikeesti, onko se yli jossain miksi on semmoinen fiilis. Mä, mä pistän Philadelphia ihan täysin riskillä. Philadelphia. se voi olla, siis se voi mennä ihan täysin väärin. No ei nyt kauhean kaukana, se oli New Yorkissa. Okei, okay, okay, me voitettiin tää heti. Joo, tää ei tiennyt mitään. <laughs> no joo, eka eka peli, eka voitto. Toivottavasti ei ääniä nyt. Tässä ei ole mitään ääniä, mutta ei se varmaan haittaa, ei se varmaan Aika, aika nopea peli meni kaksi minuuttia, ja saatiin jo toi läpi. Mutta, katsotaan. Googling is not allowed, I will result in a ban. Mä mietin vaan sitä, että jos mä nyt googlaisin, niin miten se tietää, että mä googlaisin. Okei, nyt tulee suoraan nurjasta. No, katsotaan. Mitä me saadaan vastaan? Öö, okei. Tota, se, mikä mekaania? Okei, me ollaan selkeästi, jos Kietel-Amerikassa, siitä mä voin olla ihan varma. Mutta missä päin? Koska Etelä-Amerikka on aika iso, iso mesta. Öö, Bolivar. ex Bolivar, tulisi mieleen Boliviaan? Tuntuu, että se ei ole Bolivias vaan Bolivar on jossain muualla. Okay, se ei vastaa, mutta itekin vastata. Mä pistän nyt Bolivia, Boliviaan, mutta se ei voi mennä ihan väärin. Okei, okay, täytyy vaan pistää randomilla. Joo, mä mietinkin, että Bolivar taitaa olla täällä. Ja kuvattemaalassa. Okei. Okay. No en tota tiedä kyllä. Se vaan, ve, se vaan veikka, sä haluat saada mun painetta. Okei. Okay. Bella figura. Onko täällä mitään? Öö, tulee tää on pakko olla Euroopassa. Se on ihan... Tai ei ole ihan, on, on se varma. Ollaan me Euroopassa. Ollaan me Euroopassa pakko olla. Mutta missä päin Eurooppaan, niin se on parempi kysymys. Japmak Asaktir. Itse asiassa me olla Turkissa. Koska tuota, toi teksti on kyllä... Me ollaan Turkissa, jo. Mut missä päin? Ei ku, äh, on Haagasofia, sofia Tää on Haagasofia, äh, mutta tota, missä päin? Onks Haagasofia sofia Istanbulissa? Vai onko se jossain muualla? Mä äh, pistän Istanbuliin, mutta saattaa olla, että se on väärässä Mutta tää on haaga -Sofia, joo. Se on, se on haaga -Sofia. Ihan, ihan varmasti siellä kyllä ollaan. No, toi vielä, paljasti vielä enemmän, mutta... Noni, saatiin ihan niinku täyhydellisesti oikein. Se ei, se ei tiennyt, että se on haaga -Sofia. Joo, no, mä en tiedä, meidän vierelle. Aika jees, aika jees. No niin, nyt, nyt näyttää aika hyvältä. Butchun Offset Urkhart. Mitä, mitä tuo tarkoittaa? Oberbeck, no ollaan taas Euroopassa, mutta... Trash Gates, No, onko Turkki Eurooppaa? En tiedä. Nischenweg. Ei harmainta. Aavistustakaan. Missä ollaan, mikä niinku maa... Musta tulisi fiilis, että tää on niinku Saksaa, mutta se voi olla kyllä ihan täysin väärä hanchi, en voi olla ihan jossain muualla. Se on ihan mahdollista. Dressen un tiffau. Hetkone. Tää muista, että tää tosiaan ei osaa hirveän hyvin pelata tää meidän tai kun se vihu. Tai silleen, että se ei niinku, jos se laittaa nopeasti, niin se ei pakosti ole, että tietää. Totta kai se voi olla kyllä, mutta ei, ei ole mitään paniikkia siitä. hei, tuossa lukee ch", eli onko se sitten check? Ollaanko checkissä? Chechia, pistetään Meillä on ihan tuolla prakis, Me pistetään tuonne... Öö, pistää aika <laughs> en mä tiedä, mutta toi... Siis oikeesti mä sain Bajamajasta sen, mistä saatiin tää. Siis Bajamajasta saatiin tietoa, mihin missä maassa ollaan. <laughs> aika tota... Aika hyvä. Noni. Öö, siinä luki... No okei, se pakosti kyllä... Niin. Sehän tosiaan voi olla myös... mehän oltiin kauempana. Mut joo, taisin, että sehän voi tosiaan olla, missä... Eihän se tarkoita... No joo, ihan sama. Se voi tosiaan tulla, se Bajamajat sieltä. Okei. Okay. Öö, mitä tässä lukee, citandos, recuidos, öö, la campagna, me ollaan, ei olla Euroopassa, me ollaan aika varmasti taas Etelä-Amerikassa, kyllä, joo, ollaan me siellä, mutta tarkempaa, niin tarkempaa maata mä en osaa tässä nyt sanoa, näin vähän pätkii, päästään nyt eteenpäin. Yh, claro, mitä tuossa lukee, Nei. ei, ei ole mitään semmoista hirveän tärkeää infoa. Öö, 5G, Kusko Migra, ei, Fona Kompos, mm, ei peru, olemme perussa, olemme perussa, me pistetään tuonne, tää on aika tämmöstä, niin ihan ok aluetta, että pistetään tuon suoraan tuonne liman vierelle, no niin, kiitos, kiitos mister, öö, tää on varmaan joku pääministeri, en mä oleks tiedä, Dolguare Alcade, ei, ei varmasti ole mikään pääministeri, en mä tiedä, onko siellä, öö, ja katso siellä on pelikin tulossa, siellä on peli mutta saadaanko se oikein? No niin, kyllähän me saatiin 500 kilometriä silloin 1900, joten 2000 pistettä napsuu. Kyllä, kyllä. No nyt on 1.5x damage, joten tämä on pakko saada oikein. Tämä on aivan pakko saada oikein. Koska nyt me, jos me, jos me saadaan tämä paljon paremmin kuin se, niin silloin me ollaan voitettu. Mutta tämä voi kyllä mennä ihan miten vaan. Okei. Okay. Euroopassa ollaan, se on, ihan, se on ihan varma, mutta missä päin? Oleviks kaatte. Mulla on ultuvin Pohjoismaassa. Ei ole olla, ei olla, tuota, Suomessa eikä Islannissa. Varmaan Norja tai Norja tai Ruotsi. Oon, tai Tanska. norra Ruotsi tai Tanska. Paper unnaat. Ei meillä ole kyllä Ruotsissakaan. Toi ei kuulosta niin ruotsalaiselta tekstiltä. Vikkat, mulla on oikeasti. Mulla on Mä pistän Tanska. Mä Tanska tuonne niinku. kuin pistän Kopenhagenin vierellä. Ei, ja se oli. Okei, tää nyt jotenkin tiestä. Ei, 2000. Okei, ei hätä, ei hätä, ei hätä. Se näköjään ties ihan täydellisesti. Double damage, noni. Round six, double damage. Tää on vähän pakko oikein. Miksi tossa on Italian lippu? Se ei varmaan kerro mitään. Ollaanko me Italiassa? Ei, ei varmasti olla. Se on beitti, se on beitti. Se on joku italialainen vaan joku pizzeri. Me ollaan luultavasti taas Etelä-Amerikassa. Ehkä Argentiinassa. Mä en tiedä, miksi mulla tulee fiilis, me ollaan Argentiinassa ei pitää hajua, mutta tulisi fiilis. Oltaisi siellä päin. Telefonia, publika, publiikko. Hetkona, no, voisiko tuo olla niin Portugalia? Voisiko olla Brasiliassa? Ja, ei, ei mulla siis ole mitään niin kuin jä... eh. <tosikin> Sama teksti. Tai niin eri jätkä, mutta samanlainen tommonen kuva. No me ollaan taas perussa. Nice. No niin, come on. Siis tuli oli täysin samanlainen tuonne, siis sydän, missä lukee somos ja siis se lukee peru. Siis kiitos, kiitos. <tosikin> toistamiseen. Eri jätkä kyllä taas. Enkä siellä olisi myös perun lippu ollut. Joo. Eli ollaan siis oikeasti perussa. No niin, me voitettiin se pisti jotenkin ihan. Varmaan näkin ton lippu ollut, se on kuin Indonesia. 10 000 poheltia lähti pois 17 kilometriä. No niin, voitettiin. ainakin vielä yksi, koska se me saadaan nähä mun hieno divisioona. en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta saa nähdä mun ränkin. Mutta... Se on varmaan se juttu. Se on varmaan se juttu, niin tota. Katsotaan. Miksi on noin iso sensuroitu kohta? Tää, tää hämmentti. Aake se vaan bukas. Ollaan Euroopassa, se on ihan varma. No loading, permit holders only. Miksi täällä puhutaan englantia? Ollaanko me? Ollaanko me Briteissä? Aha, tää veikkasi. Mä voi perhana, miten tää nyt, miten tää nyt ties? No, pistetään britteihin, kaitan tää tonissa on oltiin Lontoossa. Itse mä sain lähemmän. lähemmäksi, kun se ei nyt hirveästi ei nyt toi tee mitään, mutta kahdeksan ei nyt vaikuta tähän pelin kulku yhtään mitenkään. No, aika hyvä. Aika hyvä, aika hyvä. Okei, sitten seuraava. Sitten seuraava. Hei, tu Turkin lippu. Pitäisikö pistää suoraan tonne? Mä suoraan Turkkiin, niin jos se nyt jotenkin on, meni eri suuntaan, niin se onhan ei, ei me olla Istanbulissa, mutta <coughs> tämä on myös tämmöinen Se oli myös aika Okei, okay, no, no kyllä me ollaan siis ollaan, ollaan Turkissa. Ohi ja sai lähemmäksi, kamo, kamo. Kyllä, kyllä, kyllä. 164 pistettä. Ei, siis kun ei, ei toi tee mitään vieläkään. Toi ei tee mitään. Me ei mitään saada semmonen, että se toi ei saa mitään ja mä saan kaiken. Pitää semmonen, jos me nyt oikeastaan halutaan jotain hullua. Okei, okay, mulle har... No ehkä me ollaan... Mulla tulisi mieleen niinku... Kuin... En mä tiedä, mikä mulla tulisi mieleen tästä. Jos tää nyt saa oikein, niin mä kyllä lähden niin voitaisiko olla, voitais olla Briteissä? Nää jotenkin nää niinku... Öö, nää näyttää kyllä aika paljon brittiläisiltä. siltä. Tieri Tome Revello. Hetkonen. Ollaanko me... Eiks toi kuulosti Espanjalta? Onpa täysin niinku tyhmä. Taragono, Tieri Gui. Kai me ollaan sitten Espanjassa. Mä no, pistän Espanjaa. Pistän tonne Sevilla. Sevilla. <laughs> Okei, joo, sekään ei tiedä mitään. Sillä ei ollut mitään hajoa. <laughs> olin lähemmäksi, sain kolme pistettä. Ei toi näyttänyt argenttilaiset. Mä ajattelin aina, että argentti on aika köyhä Se olisi pelkkiä slummeja, mutta näkää mun tietämys on vaan sitten huonoa. Täällä on Lidli. Onko tuttu Lidli? Hetkonen. Tää ei oo, en mä käynyt sitä Lidlissä, mutta tää näyttää semmoset, että mä oon niinku joskus pelannut tätä peliä, mä oon nähnyt. En mä tiedä, onko Lidlit kaikkiaan saman näkösi. Jusu patoguim dirbame ilkau. Mitä kieltä jo? Kurminakas pasirinkis. Tää ei oo turkkia mun mielestä. Ja tekee tuu semmoista fiilistä. Dominos Pizza. Voisiko tää olla? No tää on jossain Balkanilla. Mutta siellä Balkanin kieli on aika monta, niin mä en osaa sanoa. Koska tää tulee olla jossain Bosnias. Ei se lip... Hetkonen. Hetkonen, miksi siinä on... Eee, hetkonen, onko toi Liettua lippu? On, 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 on. Se on lietto lippu, se on Liettua lippu. Pistetään, pistetään, aika tänne lähetä tota Vilnaa. Mä ehkä että toi on, toi on, siis toi, tää on varmaan kun tämän kaupungin vaakuna, mutta siis mulle tää oli Man of, niinku toi Mänsaari, onko se Mänsaari suomeksi? Niin mä se, mutta ei ollutkaan, se oli, Mulla oli liettos. Nice. Ja se meni ihan täydellisesti. Kaksi kilometriä meni, mistä oltiin. No niin, nyt tuli oikein hyvät pisteet. <coughs> Yksi tämmönen vielä, niin voitetaan. Tää lippu, lipputietämys on kyllä hyvä, jos, semmonen sattuu, että nähdään se lippu. Koska kaikki ei tiedä niitä lippuja joka on ihan hyvä mun, mun osalta, koska tota, se on ehkä mun valttikortti. Mä en muuten tiedä hirveästi mitään, mutta ne antaa mulle aika hyvää osviittoa aina, jos mä näen lipun. Varsinkin, on vähän randomimpi lippu, että se on mikään... Öö, toi ei ole kyllä mikään lippu. Ei kun on. Me ollaan Espanjassa. Spanish. Spain. Me ei olla tuolla. Mulla on... Tää on riski ottaa Valenssia, mutta pistää Koska tota, Ollaan kyllä siis Espanjassa. Tämä ei näytä siltä, että me ollaan. Aha, Bilbaossa. Joo, se oli taas aivan väärin, mutta ei ihan. Melkein tuhat pistettä enää, niin mä oon voittanut. Nyt piis. Mä niinku. Tähän voi vielä olla se, että mä häviin Se oli ihan mahdollista. Mutta. Ähm, Okei. Okay. Tää on. Ollaan luultavasti myyn Britanniassa. Tai ehkä ei ollakaan, mutta tää puhutaan englantia. Voidaan myös olla siis Amerikoissa. Me ollaan varmaan muuten Yhdysvalloissa. Mä oon aika varma. Ehkä. En mä siis... Ihan American Apparel. LA. Los Angeles. Me ollaan Los Angelesissa. Ehkä. Eihän toi kerro mitään. Se voi olla ihan... Se ei voi... Ei se kerro mitään. Ei. Hävisikö mä nyt tän? Ei hävinnytkään. Se oli ihan... Siis se näyttää, että se on niinku lähellä. Se, uu... se veikkasi, uus se Mutta se oli silti ihan väärin. Tai niinku, että mä... To... Mä en mene tähän pistetä Forest Hill. Forest Hill. No me ollaan siis taas Yhdysvalloissa, mä en nyt halua kuukautta, tai niin niin, jos lukee. Ja nyt on, joo, maailmansota muisto. Me ollaan siis, no, en tiedä, tulee mieleen, että me ollaan New Yorkissa. Yes, Kamo, ja mä voitin. Se on siinä, ei se, joo, se oli siihen 8000 pistettä. Noni, Kamo, me voitettiin kaikki, näkäs oli Kanadassa, mutta kuitenkin. Me voitettiin kaikki nämä pelit, mitkä piti pelata nämä tämmöistä, niin kuin... katsotaan, mikä Divisio saadaan tähän. You have qualified for the Silver 2 divisioona. No, liitetään siihen, mitä se nyt tarkoittaakaan. Mutta mä en nyt tänään sitä enää pelaa, koska tota, me palattiin nyt nämä niin qualifying pelit. Ja hei, pistäkää myös tykkäystä, jos haluatte nähdä lisää näitä duel-videoita. Ja haluatteko nähdä vaikka, täällä on myös muita pelimuotoja. Ihan muutenkin tämmöisiä hyviä mappeja, single player mappeja. Voidaan käydä pelaamassa, siellä on aika hyviä mappeja. Kuten esimerkiksi hyvä suomi-mappi. Öö, mitä ikinä. Jos haluatte nähdä tämmöisen videon, niin, tai niin lisää näitä geogesser videoita ja näistä eri pelimuodoista, niin kommentoikaa, että haluatte nähdä, tai tykätkää videosta, tai tilatkaa kanavassa, haluatte nähdä lisää tämmöisiä. Mutta mä lopetan tänne on tähän, nähdään joskus, joka tulee huomenna. Video tulee mois.